nimi on Sonja Hyppänen, mä oon kotoisin Suomesta, Lappeenrannasta. Ja tällä hetkellä mun rooli laivalla on Bosun's Mate ja mä oon ollut täällä nyt 2 vuotta. Mä kuulin ensimmäistä kertaa Sea Shepherdistä, kun mä olin suomalaisella purjelaiva Estellellä, joka on myös aktivistilaiva. Ja siellä kuulin tosiaan tämmöisestä yhdistyksestä, joka upottaa valaanpyyntilaivoja ja muutenkin harjoittaa suoraa toimintaa. Ja mä aloitin itse seilaamisen noin 5 vuotta sitten ja rakastuin täysin mereen. Ja tää oli ehkä vaan semmoinen niin kuin luonnollinen jatkumo mun merenkäyntiuralle. Ja mitä enemmän mä oon ollut laivoilla ja nähnyt valaita, delfiinejä, haita, kilpikonnia, niin sitä enemmän mä haluan olla täällä ja tehdä merten suojelutyötä. Mulle erityisesti Etelämantereen ja sen vesien suojelu on tärkeää. Suomalaisena olen itse kasvanut lumen keskellä, meren lähettyvillä. Tunnen jonkinlaista niin kuin sukulaissieluisuutta siellä. Ja ylipäätään se merten suojelu on tärkeää, koska niin iso osa maailman elämästä tulee merestä. Et jos me saatetaan merten tasapaino yhtään enemmän huonommalle tolalle, niin myös ihmiskunta sinänsä on aika tuomittu. Sea Shepherdin suurin kampanja maailmanlaajuisesti on Japanin valaanpyynnin vastustaminen Etelämantereella, mutta mertensuojelun kenttä ei rajoitu vaan siihen. Et esimerkiksi meillä Pohjolassa meillä on Norja, Islanti, Färsaaret, Grönlanti, jotka pyytää valaita monet näistä laittomasti. Ja tämä on yksi asia, mitä mä itse toivon, että Pohjolassa voitaisiin herätä vähän enemmän siihen.